Bäkkärin roadtrip on vienyt meidät lempikaupunkiimme Turkuun! Woohoo! Me ollaan tapaa Sakarin näyttelijää Matti Leinoa, jonka työt jatkuu uuden päivän kuvausten päätyttyä Turun kaupunginteatterissa. Varissuoniminen musikaali on tullut ensi iltaan nyt syksyllä ja me ollaan menossa katsomaan sitä, mutta totta kai ennen sitä me seurataan musikaalitähti Leinon valmistautumista illan showhun. Moi! Ui. Moi! Hello, hello! Hei Matti, nyt heti alkuun näyttelijä Antti Värettä lainaten. Kolme sanaa, mikä tulee ekana mieleen? Jokilaiva, aurinko, Bäkkäri. Voi, että toi Bäkkäri oli oikea vastaus. Ja kiva, kun huolitte mut vihdoinkin mukaan tähän Kahdeksan vuotta. Älä nuola sen vielä ennen kuin tipahtaa. Niin, koska Bäkkärivieraat valitaan tiukan seulan läpi ja sä havittelet nyt Bäkkärineitsyyden menettämisestä, joten me aloitetaan sunkaan pienellä action-osuudella. Joten Matti, vie meidät kohti stagea. Let's go! Let's go! Näyttelijän arkeen kuuluu erilaisissa koe-esiintymisissä ja koekuvauksissa ravaaminen. Ja me ollaan Valtterin kanssa aina haaveiltu siitä, että me saatais olla tämän tilanteen paremmalla puolella, eli raadissa. Ja nyt me ollaan. Ja Matti, koska sä et ole koskaan ollut aikaisemmin Bäkkärin vieraana, niin totta kai meidän pitää koe-esiinnyttää sut ensin. Totta kai. Ensimmäinen tehtävä, laula meille Ukkonoa ruotsiksi. Ole hyvä. Ukkonoa, ukkonoa, vare, good men. Vem, hun, valkade sona, den, valkade kukalia. Ukkonoa, ukkonoa, vare, bra men. Kiitos. Joo. Toinen tehtävä on tanssi meille kansantanssia. Täältä tulee musiikki. Ole hyvä. Kiitos. Kiitos. Joo, ihan hyvä. Ihan mieletöntä. Vielä testaamme yhden asian, ennen kuin voimme hyväksyä sut Bäkkärille. Laula korkein nuotti, jonka pystyt. Bravo! Bravo! Nyt on pakko sanoa, että kyllä Matti, me valitaan sut Bäkkärin vieraaksi. Tervetuloa! Tervetuloa! Yes! Nyt kun me ollaan valittu sut Bäkkärin vieraaksi, niin me halutaan nähdä seuraavaksi sun pukkari. Let's go! Hei, kiitos Matti, kun me saatiin tulla tänne kattoukseen sä valmistaudut sun esitykseen tänne pukuhuoneeseen. Ihanaa, kun ootte täällä. Kiva. Kun mä valmistaudun. Kun Sakari ja kumppanit on hyvästelty, mitä jäi päällimmäisenä mieleen UV-ajasta? Niin kliseiseltä kuin se kuulostaakin, niin siellä on ollut siis älyttömän kiva meininki. Mun mielestä rooleihin on valikoitunut niin hyviä tyyppejä, näyttelijöitä, taitavia näyttelijöitä, mutta sitten niinku tyyppeinä. Mä kohtuun teistä, mutta siis se, että et niinku niin taitavia ja lahjakkaita ja upeita tyyppejä, niin sitten se väkisinkin huokuu siis siellä taukotiloissa. Ja niin se nimettäköön nyt vaikka se UP-henki. Mm. Matti, sä oot tehnyt näyttelijänä töitä TV:ssä ja teattereissa ihan teinistä asti, niin kerro toiselle näyttelijälle, mikä siihen, niin kuin se pallo siihen esiintymiseen, sanotaan näin? Se on sillä tosi hassu juttu, että esimerkiksi mulla, niin mulla oli just pyöreät synttärit tossa, tai synttärijuhlat tossa noin, ja tosi iso määrä kavereita vieraana, niin mua ahdisti olla nimenomaan se huomion keskipiste. Et niin kun, no hyvä esimerkki on tää, mut kysyttiin, kun mä tein tämmösen Via Crucis-näytelmän Jeesuksen rooli, jota oli katsomassa noin 15-17,000 ihmistä, missä mä seison tuomiokirkon portailla yksin puhumassa repliikkejä. Niin mua enemmän jännitti siellä mun synttereillä seisoo pitää sitä puhetta niille ihmisille. Että kyllä mähän en nyt itse asiassa näytä vastaavaa, mutta yhtään sun kysymykseen. Mutta sä vastasit esille, mutta ehkä sitten niin. Mikä sitten siinä esiintymisessä, mikä sitten siinä on niin kuin mikä... No siis joo, kai se kumpuaa jostain niin kuin tarpeesta päästä ilmaisemaan itseään. Ja sitten mä ainakin itse saan tosi paljon siitä, jos joku ihminen vaikuttuu jollain tavalla.
joku asia on hauska, joku asia saa jonkun toisen ihmisen ajattelemaan eri tavalla, miten se on ajatellut siihen mennessä tai joku liikuttuu tai näin, niin mä jotenkin mun mielestä se, mitä mä teen, nyt jos vaikka teatterissa ollaan, mitä mä teen näyttämöllä ja se, mitä hän kokee, niin se, mitä siinä välissä tapahtuu, niin mun mielestä se on jotain ihan sairaan makeeta. Se on jotain, mitä mä en osaa selittää, se on jotain, mitä mä en tiedä, mikä se on. Mutta että se on semmoinen asia, joka pystyy vaikuttamaan tosi isoihin asioihin myös. Ja mä toivonkin, että taiteen avulla pystyttäisiin tekemään sitä enemmän. Mutta tätähän me ollaan Bäkkärillä puhuttu siinä, että taide on vähän niin kuin politiikka, myös vaikuttamisen muoto. Niin että sulla on, Matti, monesti kuitenkin paljon eri produktioita samaan aikaan päällekkäin, mutta joka työssä tulee joskus niitä hetkiä, että se ei niin nappaakaan. Kuinka usein sulle tulee kyllästymistä näyttelijän työhön? Silloin toki, jos juttu on semmoinen, joka ei välttämättä ole lähimpänä itseään, niin sitten silloin ihan hirveän iso merkitys, millainen yleisö on, miten yleisö ottaa sen vastaan. Että sitten jos on tosi paljon semmoisia, että sä vedät puoli tyhjälle salille ja siitäkin ihmiset niin kuin näet vaan aina ne haukottelevat naamat siellä, niin silloin sitä vähän kaipaa jotain motivaatiota ehkä niihin. Sekin on myös antaa oman twistinsä siihen, että miten mennä sitten näyttämölle satojen ihmisten eteen, jotka odottaa siellä silleen, että no niin, anna tulla. Mm. Ja samaan aikaan sä oot just esimerkiksi saanut kuulla vähän aikaa sitten, että joku sun läheinen on menehtynyt tai sulla on tullut ero tai ihan mitä tahansa. Niin, mutta toisaalta niin fucked upilta, kun se kuulostaakin, niin siinä on myös jotain kiehtovaa. No nyt kun sä et kerta aio ilmeisesti riisutua, okei, okay, no whatever. Lähdetään sitten lämpiöön seuraavaksi tutustumaan, että mitä siellä tapahtuu. Se on kaikkien näyttelijöiden lempipaikka. Mm. Taukotila. Siellä juoruillaan. Mm. Lämpiöstä on nyt kahvit, mutta siellä oli niin täyttä, niin kuin siellä aina on, joten tuotiin teatterin toiseen juorumestaan, eli maskihuoneeseen. Matti, minkälaista täällä teatterissa on ollut töissä? Täällä on sellainen hyvä turkulainen meininki. Tämä talohan juurikin, tämä talo on valmistunut ihan vähän aikaa remontista, niin täällä on kyllä tosi hyvät tilat ja tosi hyvä olla ja hyvää jengiä, niin on ollut kyllä hauskaa. Hyvällä meiningillä on tehty. Mutta hei, kohta on alkamassa Varissua musikaali, jota mekin päästään katsoa. Kerro siitä. Varissua on täällä Turussa semmoinen lähiöalue ja tämä kertoo 4 tarinaa. Se kertoo niistä henkilöistä, aika paljon nuorista ja niin kuin niiden ongelmista, nuorien unelmista, niiden tavoittelemisista, jos aina välttämättä ei ole kaikki pelikortit parhaimmat lähtöasemassa, niin miten saavuttaa niitä unelmia. Ja kyseessä on siis tähän musikaaliin juurikin sävellettyä musiikkia ja tässä on myös räppiä. Mutta tämä ei ole siis suinkaan rap-musikaali, että pelkkää räppiä, mutta siis poikkeuksellista Suomessa nähdyissä musikaaleissa, niin tulemme kuulemaan rap-musiikkia. Kuullaanko me, että sä räppäät? Joo. Yeah. Kivaa, mutta nyt olisi pakko ehkä mennä tästä äänen avaukseen. Okay. Oli mukava löpörtellä, mutta verkotella. Please, saadaan tulla vielä kerran käymään Bäkkärillä. Näyttämän takana. Se on niin harvinaista hetkiä. Bäkkäri. Niin. No tulkaa, mennään! No niin. Nyt me ollaan täällä näyttämön takana ja Matti on just lähes äänen avaukseen. Mutta Matti, nyt kun ollaan täällä Bäkkärillä, niin mitkä fiilikset sulla on täällä aina ennen esitystä? Jos nyt ei puhuta UP plus Bäkkäristä. Hyvät fiilikset. Siis tässä aina, mä yleensä tässä kohtaa, just kun äänen avauksia ollaan menossa, niin näen ekaa kertaa tämän porukan ja sit morjestetaan tässä ja lyödään high fiveja. Ja sit niin kuin monesti voi olla vaikka viikonkin tauko, joskus 2 viikon tauko, ettei ole nähnyt ketään noista, niin se on aina sellaista hauskaa. Silleen moi ja vedetään siellä. Jännittääkö se? No ei siinä kohtaa ainakaan, mutta sit niin kuin riippuu ketä on katsomassa, että niin siitä saattaa muodostua semmonen, niin kuin esimerkiksi tänään. Se saattaa muodostua sit sellainen, että se tulee yleensä just ennen kuin mä tuun ekan kerran näyttämölle. Mm. No kohta alkaa esitys. Mistä sä saat sit tuon lavalla kaikista isoimmat kiksit? Siitä, kun mä ekan kerran aistin, että yleisö fiilaa siellä, jos näin käy. Niin. Me lupataan siis fiilata. Joo, mä luotan nyt siihen, että ainakin huudatte. Ei, mutta siis se on ekan kerran
ennen kaikkea ensi-illoissa, niin tässä kohtaa, kun on verhoissa ja kattelee tonne, niin sit jännittää just sitä, niin kuin, että miten se menee ja miten yleisö ottaa ja näin. Mm. Sitten kun sinne menee ekan kerran ja jos siellä tulee sellainen energia yleisöltä, että ne diggaa, niin siitä tulee se kaikista paras kiksi. Jep. Vielä ennen kuin me päästään sinut tonne, niin voit sä vielä näyttää sun lempi lämmittelyjutun, mitä sä teet? Nyt Matti näyttää. Kiitos. Okei. Okay. Mistä saat mennä? Joo, no niin hei, potkut Persille. Ja me nähdään sut siellä stagella. Nyt tulikin jo potkut, nyt tuli teiltäkin. Hyvää showta. Hei. Kiitos. Me lähdetään tuonne yleisöön. Yes. Esitys alkaa kohta. Hyvä Matti. Kiitos esityksestä. Miten meni noin niin kuin omasta mielestä? No, tässä on ollut viikon tauko, niin vähän sain muistella, mutta kyllähän se lähti sitten käyntiin. No hienosti meni, kuule. Oli ihan mahtavaa. Hei, Matti, mitä nyt tämän Varissuon musikaalin lisäksi kuuluu sun loppuvuoteen? Me ollaan kuultu nimittäin huhu, että sua voisi nähdä jossain Ylen uudessa komediasarjassa. No joo, me juuri paketoitiin tuossa yksi semmoinen uusi TV-sarja nimeltä Härölä, joka alkaa kuukauden päästä sitten pyöriin kakkoselta maanantaisin 9 aikaan. Niin ja se tulee myös Areenaan, niin se on sitten todella absurdi sarja. Kannattaa katsoa. Niin se alkaa sitten silloin. Ja sitten yksi toinen semmoinen rikosdraamasarja, mistä ehkä myöhemmin vähän lisää. Sitten, niin. Okei, komediaa siellä ja rikosdraamaa. Kyllä. Sopivasti kaikkea. Ja vähän gettoa tähän. Niin, vähän Varissuon gettoa. Niin, kyllä, kyllä. Hei, nyt kun me ollaan Turussa, me halutaan tietenkin vielä menotärpi tähän loppuun. Mitä sä teet yleensä täällä? Mihin kandeen mennä? Kesämällä, niin tossahan on siis täydellistä noin kaikki jokilaivat, mitä tuolla on. Sitten, jos on yhtään lämpimämpää, niin jokilaivat on just bueno. Ja sitten multa ei ihan hirveästi kannata kysyä, kun mä en ole koskaan täällä talvella ollut vielä. Että mä en tiedä, mitä sitten tapahtuu, kun jokilaivalla on liian kylmä. Niin. Mutta Turun linna on hieno, siellä mä oon ollut, kande mennä. Lähdetään kylille kyselemään. Sä oot ollut siis linnassa Turussa. Niin. Se on eri asia kuin Turun linna. Ei, sinne me ei päästä, Valtteri. Yep. Hei, kiitos Matti sun vieraanvaraisuudesta ja vinkkeistä. Backerin. Ei mitään, kiitoksia lahjasta. Mitä ei ollutkaan mitään. Se tulee myöhemmin. Niin. Hei, Backerin roadtrip jatkuu ja me halutaan tietää, että ketä sä halusit nähdä seuraavassa jaksossa, kenen kuulumisia kuulla, niin kerro meille. Moi!